Tervehdys, olen Juha Siitonen. Pohdin asiaa, joka merkitsee suurta muutosta ja siihen liittyen suurta vapautta. Ajattelun, toiminnan, ilmaisun ja tekemisen vapautta. Kyse on muuttuvasta oppimisesta uusien opetussuunnitelmien mukaisesti. Mikä muuttuu? Ensiksikin tarkastelun näkökulma muuttuu. Kun noustaan korkealle katsomaan tulevaisuuteen, sieltä nähdään muuttuva maailma ja laaja-alaisen osaamisen tarpeet. Sieltä avautuvat monialaiset oppimiskokonaisuudet ja ympäristöt. Muuttuva oppiminen merkitsee toimintakulttuurin muutosta, arvostus ja luottamus perustana. Oppimisen muutoksessa suuntana on yksin tekemisestä yhdessä oppimiseen eri ympäristöissä, myös virtuaalisessa. Oppimisen edellytyksenä on saada jokaisen omaa voimavarapotentiaali käyttöön tavoitteiden saavuttamiseen. Kannustava ja vahvuuksiin keskittyvä jatkuva arviointi auttaa tässä. Muuttuva oppiminen merkitsee ilolla ja riemulla pedagogiikkaa. Unelmoi ja ihmettele, tutki ja löydä, tee ja toimi, arvioi ja paranna, jaa ja opi yhdessä, onnistu, pysähdy ja iloitse. Lämmin kiitos muuttuvan oppimisen mahdollistajat. Lupaamme käyttää vapauden viisaasti.